Video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Jukka Lepikön kanssa. Tällä viikolla on oikein superviikko, eli me saadaan keskuspankilta korkopäätöksiä, me saadaan hirveän liuta tuloksia yrityksiltä ja me saadaan työllisyyslukuja ja vaikka sun mitä. Eiköhän mennä katsoa, että mitä sopii odottaa. Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä minä ja Jukka jälleen kerran keskustellaan markkinoista ja siitä, että miten me saadaan susta parempi treidaaja. Ja tuossa alkuun vähän tiisailinkin, että tällä viikolla tulee jos jonkin moista dataa markkinoilta ja tämä varmaan luulisi olevan niin kuin treidaaja unelma-aikaa, vai onko? No loppupeleissä ei välttämättä. Et meillä on niin isoja tommosia niinku uutiskatalyyttejä, ja esimerkiksi vaikka tulosjulkistukset, ne isketään pöytään niinku tietyllä sekunnin lyömällä, ja markkina ampasee muutamassa sekunnissa suuntaan tai toiseen, mitä ei käytännössä voi arvata etukäteen, ja sitten vaikka torstaina, kun me saadaan Googlen, Amazonin ja mikä se kolmas on vielä Applelta, kaikilta noilta megayhtiöiltä tulokset käytännössä yhtä aikaa muutamien minuuttien erolla, niin se markkina saattaa niinku pomppailla ihan mihin sattuu ja se on vaan niinku ennemminkin parempi olla tekemättä mitään. Et siinä mielessä vaikka on tommosia isoja katalyyttejä, jotka saattaa liikuttaa markkinaa, niin ennemminkin meen niin kuin tähän viikkoon ilman ainakaan niin kuin swing-positioita, koska on niin kuin ihan periaatteessa arvapeliä, että kumpaan suuntaan markkina sitten isommassa kuvassa lähtee. Et tosiaankin paljon erilaisia tapahtumia. Tämä ilotulitus alkaa keskiviikkona, kun tosiaan Fediltä saadaan korkopäätös kello 21 lehdistötiedote, 21.30 lehdistötilaisuus, joka yleensä liikuttaa markkinaa vielä sitten enemmän. Eli se viimeiset pari tuntia keskiviikkona mielenkiintoista markkinoilla. Markkinoiden sulkeutumisen jälkeen saadaan myös Facebookin, eli Meta Platformsin tulos. Ja torstaina iltapäivällä ennen markkinoiden aukeamista EKPn korkopäätös. Torstai-iltana sitten markkinoiden sulkeutumisen jälkeen noiden isojen firmojen tulokset, mistä äsken mainitsin. Perjantaina Jenkeistä taas ennen markkinoiden aukeamista Jenkeissä toi työllisyysraportti. Ja niin kuin todella paljon erilaisia katalyyttejä, jotka saattaa liikuttaa markkinaa suuntaan ja toiseen. Et varmaan nähdään isoja liikkeitä tällä viikolla, mutta kuten totesin, niin aika vaikea arvioida sitä, että mihin suuntaan todellisuudessa mennään sitten. Mutta mennään katsomaan tuonne graafeille, että miltä toi teknisen analyysin mukaan näyttää tuo markkina tällä hetkellä. Ja aivan normaalisti SP500 päivägraafit. Ja viimeis kun kuvailtiin, oltiin just suljettu ton laskevan vihreän trendiviivan päälle. Ja nythän sinne on tullut jo useampi sulku ja ollaan niin sanotusti virallisesti breikattu ulos tuosta laskevasta trendistä. Itse on kans pikkuhiljaa vähän niin kuin kääntymässä longipuolelle, että nyt jos se vaan tulisi tuosta vielä sellainen niin kuin muutama 10 pistettä alaspäin kokeilemaan näitä liukuvia keskiarvoja, jotka nousee pikkuhiljaa tuossa noin, niin ottaisi sitten jonkun äkäisen longiviputuotteen siitä itse salkkuun ja todennäköisesti siinä vaiheessa totta kai sitten tämäkin breakoutti muuttuu fakeoutiksi ja valahdetaan takaisin tuonne liukuvien keskiarvojen alle tämän jytkyviikon jälkeen, kun ollaan saatu kaikennäköistä dataa, mutta tällä hetkellä omaan silmään ihan positiivisen näköinen, mutta niin kuin on puhuttu, niin tämä viikko saattaa muuttaa kaiken. Joo, tosiaankin isoja liikkeitä varmaan luvassa, että se mikä nyt on niin kuin teknisen analyysin näkökulmasta sanottava on se, että on niin kuin vihdoinkin muuttumassa vähän paremman näköiseksi, eli se laskutrendi on muuttunut vähintäänkin neutraaliksi trendiksi, jos ei jo niin kuin nousutrendin puolelle. Eli vihdoinkin rikottiin tuo laskeva trendilinja, vihdoinkin saatiin useampia kloseja tuon 200 liukuvan keskiarvon päälle. Meillä on liukuvat keskiarvot, josta lyhyin, eli keltainen 20 on noussut jo 200 päälle, 50 nousee tänään 200 päälle, eli tapahtuu niin sanottu golden cross, ja tämä on niin kuin ensimmäistä kertaa tämän vuoden kestäneessä laskumarkkinassa, kun tämä tapahtuu, että tuo 50 nousee tuonne 200 päälle. Eli siinä mielessä niin kuin tekninen kuva alkaa muuttumaan selkeästi paremmaksi, mutta se ei tarkoita sitä, että markkina menee tästä eteenpäin vaan ylöspäin, vaan ennemminkin voisi muotoilla niin päin, että todennäköisyydet siihen, että markkina menee ylöspäin, kasvaa, kun tämä tekninen kuva alkaa muuttumaan positiivisemmaksi. Eli aikaisemmin viime vuonna, aina kun kivuttiin tuohon 200-selle, niin tekninen kuva ei ole lainkaan niin hyvän näköinen kuin se on tällä hetkellä. Ja nyt se tosiaankin suosii sitä, että mennään ylös, mutta täytyy varautua aina siihen, että tapahtuu se fake out, kuten äsken sanoit, ja mennäänkin alaspäin. Et itse ehkä niin kun pitäisin tätä 3900 tasoa tällä hetkellä hyvinkin kriittisenä
sen suhteen, että jos sen alle mennään, niin mahdollisuus siihen taas, että mennään alaspäin, niin alkaa kasvamaan. Mutta ainakin niin pitkään, kun pysytään ton tason yläpuolella, niin näkisin mahdollisuudet niin kuin hyvinkin lupaavana. Ja tämä laskeva trendilinja, niin tämä voi toimia hyvänä tukitasona, mutta mä ehkä tässä vaiheessa poistan sen, niin saadaan tämä graafi pikkasen selkeämmän näköistä, kun tässä on niin paljon liukuvia keskiarvoja ja muita samassa kohtaa, niin toi näyttää vähän epäsiistiltä tällä hetkellä. Mutta nyt kun eletään tammikuun viimeistä päivää tänään tiistaina, niin voidaan katsoa jo kuukausigraafia kanssa, että miltä se näyttää tällä hetkellä. Eli tosiaankin tämä on aika neutraalin näköinen, mutta loppupeleissä niin kuin isommassa kuvassa, kuten on puhuttu, niin tämä kuukausigraafi on käytännössä vielä niin kuin ennemminkin nousutrendissä kuin laskutrendissä. Että tosiaan niin kuin tuossa ollaan aikaisemmissa jaksoissa puhuttu, niin sitten kun tämä 50 täällä kuukausigraafilla rikkoutus alaspäin, niin sen jälkeen niin kuin tapahtuu ne kaikista isoimmat laskut, jos puhutaan niin kuin noista isoista karhumarkkinoista, missä mennään 50% alaspäin, niin ne isoimmat ja vahvimmat laskut tapahtuu ennemminkin se 50 liukuvan keskiarvon alapuolella. Ja tämä kuva sinällänsä on niin kuin suhteellisen positiivinen täällä. Ja viikkograafeillakin, jos katsotaan viime viikon kynttilää, joka on muodostunut jo, tämä viikon kynttilä, tälle voi tapahtua vielä mitä vaan, eli siitä ei kannata ihan liikaa välittää ainakaan. Mutta tuo viimeinen kynttilä, mikä on sulkeutunut viime perjantaina, niin ensimmäistä kertaa nyt kanssa melkein vuoteen suljettiin 50 liukuvan keskiarvon päälle, eli käytännössä ollaan niin kuin suljettu kaikkien liukuvien keskiarvojen päälle, ja siinä mielessä tässäkin mielessä toi pidempi kuva on muuttumassa sieltä laskumarkkinan puolelta sinne vähintäänkin neutraaliin tai positiiviseen päin. Nyt on sen verran uutishevi viikko, että nyt on varmaan turha mitään muita indeksejä katsoa sen tarkemmin, että viikon päästä ollaan viisaampia ja katsotaan sen jälkeen sitten, että miten indeksit on reagoinut näihin tämän viikon uutisiin. Mutta jos sukelletaan vielä vähän syvemmälle historian syövereihin, niin tässä tämä Michael J. Burry, joka näitä aiempiakin karhumarkkinoita suhteellisen hyvin ennustanut, niin hän on tässä nostanut nimenomaan tämän fake-out-tilanteen, eli tällä on IT-kuplan aikaan, niin toi SP500, se kipusi tuohon 200 liukuvan päälle, jonka jälkeen se nyt sitten päättikin lähteä vielä siihen viimeiseen laskulegiin, mitä meikämandolinikin on nyt tässä sitten vuoden verran odotellut, että onko se nyt tällä kertaa toisin, en tiedä. Joo, hyvä nostaa myös riskejä esiin, koska se on aina mahdollista, että tässä tapahtuukin niin, että lähdetään tosiaankin vielä uuteen laskuun. Ja vaikka itse uskon siihen, että todennäköisemmin ne pohjat on takana, niin kuitenkin niin kuin täytyy olla valmistautunut siihen, että käy kuten esimerkiksi tässä 2000-2002 karhumarkkinassa. Ja toi tilanne sinällänsä on aika samannäköinen, kun miettii sitä, että miten markkina on liikkunut, missä 200 liukuva keskiarvo on, missä hinta on tällä hetkellä suhteessa tuohon 200 liukuvaan keskiarvoon. Ja niin kuin tuossa kuvassa näkyy, niin justiinsa käydään niin kuin pari kertaa kokeilemassa 200 liukuvaa, sitten mennään vielä pikkasen sen yli tuossa, mutta sen jälkeen niin kuin alkaa tämä varsinainen lasku ja viimeinen leki tässä karhumarkkinassa. Että tuohonkin täytyy varautua, että se voi periaatteessa mennä noin. Ja mä itse kopioin vielä tämän hintaliikkeen tuolta IT-kuplan jälkeisestä karhumarkkinasta ja laitoin sen keltaisella tähän niin kuin nykyhetken päälle. Tein sen verran modauksia, että muutin sitä niin kuin aika-akselia ja hinta-akselia niin, että se vähän niin kuin osuu näihin niin kuin nykyhetken liikkeisiin. Että toi karhumarkkina silloinhan kesti noin 2,5 vuotta ja nyt meillä on niin kuin vuosi menty tätä laskumarkkinaa tässä, mutta jos nämä vetää tähän niin kuin graafille, niin näissä on niin kuin selkeitä jotain yhtymäpisteitä ja siinä mielessä niin kun just toi 200 liukuva keskiarvo, joka tällä hetkellä on laskeva ja tuossa näkyy toi niin kuin tämän hetken liukuva keskiarvo tuossa punaisella, niin siinä mielessä jos miettii, että mitä niin kuin hintaa seuraaminen tai tekninen analyysi kertoo, niin osittain se kertoo kanssa siitä niin kuin sentimentistä, se kertoo ihmisten käytöksestä ja siinä mielessä tässä on niin kuin yhtymäkohtia kyllä, että tässä on se riski, että tästä lähdetään vielä alas ja tapahtuu nimenomaan se fake out, mitä nyt ollaan mainittu aika monta kertaa tässä jaksossa, mutta se on hyvä pitää mielessä, että näinkin voi tapahtua, vaikka ehkä niin kuin en niin kuin tällä hetkellä laita isoja betsejä ainakaan sen puolesta, että tosiaan se 3900 on semmoinen taso, että se alkaa kertomaan siitä, että se riski tähän alkaa niin kuin kasvamaan vielä huomattavasti, että niin pitkään kun pysytään noiden kaikkien liukuvien keskiarvojen yläpuolella tai vähintäänkin siinä tuntumassa, niin se todennäköisyys siihen, että markkina jatkaa ylöspäin, niin on kuitenkin suurempi. Sitten päästään Jukan järjestämään slaidibuffetin kimppuun, ja täällä nyt sitten oikeastaan ensimmäisenä aiheena on se, että taantuma, se on kaikkien huulilla tällä hetkellä, ja
tuleeko se ja kuinka kova se on, niin sitä ei näitä Hesari ainakaan tietävän. Tuossa on parin päivän aikajänteellä tullut 2 hyvinkin erilaista otsikkoa, että taantuma on todennäköinen ja sitten toisessa taas, että taantuma on peruttu. Niin onko sulla selkeämpää näkemystä siitä, että tuleeko se taantuma vai ei? Ei oikeastaan ole, että se on hyvinkin vaikea arvioida tällä hetkellä, että toiset indikaatiot sanoo siitä, että se on lähes varma, toiset sanoo, että se ei ehkä kuitenkaan tule, tai jos se tulee, niin se tulee hyvinkin lievänä. Et se on pieni kysymysmerkki vielä, että mennäänkö siihen taantumaan ja missä siihen taantumaan mennään, mennäänkö siihen Euroopassa, Jenkeissä vai ehkä kaikkialla. Mutta ainakin se on varmaa, että se on niin kuin kaikkien huulilla ja yleensähän siinä vaiheessa, kun talous on valumassa taantumaa, niin se ei ole mitenkään niin kuin selvää, se tulee yleensä kaikille yllätyksenä. Mutta nyt niin kuin poikkeuksellisessa tilanteessa on se, että se kaikki tuntuu niin kuin tietävän jo etukäteen niin kuin tästä taantumasta. Siten kanssa se tilanne on pikkasen erilainen kuin yleensä osakemarkkinoilla, koska se tulee yllätyksenä, mistä ei ole vielä hinnoiteltu sinne kursseihin, mutta nyt kun se on kaikkien huulilla, niin se pitäisi ainakin niin kuin osittain, jollei jopa suurilta osin olla hinnoiteltu sinne kursseihin. Et kun nähdään tämmöisiä lehdenkansia, jossa on niin kuin tämmöinen taantuma-pelikirja vuodelle 2023, niin sekin jo kertoo aika paljon siitä, että kuinka paljon sitä pitäisi olla siellä kursseissa sisällä ja mikä se on niin kuin se yleinen mielipide ja sentimentti sen ympärillä. Että nyt kun sitä pidetään niin kuin hyvinkin todennäköisenä, että se taantuma tulee, niin se jättää myös semmoisen niin kuin hyvän upside-katalyytin, että mitä jos se ei tulekaan, tästä tulee hyvin lievänä. Joka tapauksessa tällä hetkellä tuntuu, että pessimismi on kumminkin se vallitseva olotila tällä hetkellä markkinoilla, että ainakin jos tuonne optiomarkkinoille katsoo, niin siellähän noita puttioptioita, eli nimenomaan niitä optioita, jotka betsaa laskun puolesta, niin niitä on paljon enemmän suhteessa sitten niihin call-optioihin, jotka taas sitten betsaisi nousun puolesta. Kyllä, ja sama juttu tuolla sijoittajasentimentin puolella, että edelleenkin ollaan aika karhumaisissa lukemissa, vaikka se on nyt viime viikkoina lähtenyt paranemaan päin tämän kurssinousun myötä, niin edelleenkin historiallisesti katseltuna niin on paljon vähemmän härkiä ja paljon enemmän karhuja kuin mitä normaalitilanteessa on. Ja ylipäätänsä niin kuin ehkä itse on niin kuin pikkasen kummastuttanut, miten pessimistisiä kaikki tuntuu olevan. Et jos katsoo ihan niin kuin talousmediaa, niin siellä aika paljon niin kuin maalaillaan jotain romahdusskenaarioita vielä. Monet niin kuin asiantuntijat sanoo, että pörssit ei ole pohjannut vielä, että ei ne voi pohjata vielä tässä vaiheessa. Että Kauppalehtikin otsikoita näin, että valtavirrasta poikkeava asiantuntija sanoo, että pörssi kääntyy pian nousuun. Ja siinä mielessä niin kuin jännä, koska vaikka viime viikolla, kun me katsottiin sitä DAXia, että jos nyt miettii vaikka Euroopan osakemarkkinoita, niin DAXi oli noussut sen 30% pohjista ja oli 6% päässä kaikkien aikojen huipusta. Ja tässä vaiheessa niin kuin valtavirrasta poikkeava asiantuntija sanoi, että pörssi kääntyy pian nousuun. No se on ollut tässä niin kuin aika monta kuukautta nousussa jo kuitenkin. Ja tosi moni povaa vielä noita uusia pohjia. Et siinä mielessä toi niin kuin mediankin seuraaminen niin on yleisesti ottaen enemmänkin haitallista. Et silloin kun kurssit menee ylöspäin, niin kaikki puhuu vaan positiivisia asioita. Silloin kun ollaan siellä kurssihuipulla, niin kukaan ei yleensä varoittele siitä, paitsi ne, jotka aina huutaa sitä romahdusta. Ja sitten kun taas ollaan laskumarkkinassa, niin kaikki puhuu negatiivisia asioita, koska se talousdata ja se uutisvirta näyttää siltä, että se talous jatkaa niin kuin dyykkaamista alaspäin tai niin kuin menee huonompaan suuntaan vielä, ja näin se on aina, mutta kun se osakemarkkina pohjaa paljon ennen kuin se talousdata itsessään pohjaa, niin sen takia jotenkin toivoisi myös näitä asiantuntijoilta sitä dataan perustuvaa tämmöistä niin kuin lähtökohtaa, että niin kuin milloin kannattaa ennemminkin alkaa puhumaan niin kuin parempien asioiden puolesta. Et tosiaan jos katsoo sitä historiaa, niin keskimääräinen karhumarkkinahan kestää sen noin vuoden ajan. Lasku on noin 25% vähän enemmän. Et siinä vaiheessa, kun nämä kriteerit on ainakin täyttynyt, niin kannattaisi ennemminkin ehkä alkaa puhumaan positiivisia asioita, koska tuommoisen kurssilaskun jälkeen yleensä tai niin kuin lähes aina parempia asioita tapahtuu tulevaisuudessa. Et tässä löytyy niin kuin mielenkiintoinen data, jos katsoo sitä, että mitkä on 12 kuukautta eteenpäin katsovat tuotot siitä hetkestä, kun markkina on laskenut 25% sieltä huipuilta. Eli jopa finanssikriisissäkin, missä tultiin yli 50% alas indeksitasolla, niin jos osti sen 25% laskun jälkeen, niin 12 kuukauden päästä oli suurin piirtein nollissa.
Ja toi ainoa tilanne, kun oltiin vähän enemmän plussalla, oli toi IT-kuplan poksahdus, koska se laskumarkkina kesti niin pitkään, että sen ensimmäisen 25% tiputuksen jälkeen niin jatkettiin vielä niin pitkän aikaa alaspäin. Mutta tosiaankin niin nämä kaksi niin karhumarkkinaa on ennemminkin niitä poikkeuksia poikkeukseen, kun se poikkeus on ensinnäkin se, että markkina menee laskumarkkinaan, karhumarkkinaan, mitä tapahtuu aika harvoin kuitenkin historiallisesti. Ja sitten on vielä tämä poikkeuksen poikkeus, kun joko saadaan niin poikkeuksellinen syvä tai poikkeuksellisen pitkä laskumarkkina, mitä oikeastaan nämä edelliset pitkät justiinsa tuossa 2000-luvun vaihteessa oli molemmat. Et tässä nykyisessä karhumarkkinassa kesäkuussahan me oltiin laskettu 24% sieltä pohjilta, ja sitten syys-lokakuussa, kun tultiin vielä pikkasen niiden kesäkuun pohjien alapuolella muutama prosentti, niin tosiaankin saavutettiin tuo 25% lasku. Yleensä niin kuin tuommoisilta tasoilta on kannattanut ostaa, ja jos näkyy tosiaankin niin kuin, minkälaisia tuottoja sieltä on voinut niin kuin seuraavan vuoden periodilla saada, että useimmat noista tuotoista on tämmöistä 20-30, jopa suurempia prosenttilukuja. Ja puuttuu osa noista laskumarkkinoista jostain syystä, mutta mä katsoin ne manuaalisesti läpi, niin sieltä ei löydy yhtään käytännössä tilannetta, missä olisi ollut alle 10% niistäkin, jotka puuttuu tästä listauksesta. Et tosiaankin toi 2008 about nollissa tuotto 12 kuukauden jälkeen, tuosta 25% laskun saavuttamisesta. Että ainoastaan toi 2001 oli semmoinen vuosi, kun oltiin vielä miinuksella. Ja tässä on tosiaankin dataa 1940-luvulta lähtien, että niin kun tämänkin datan perusteella niin on todennäköisempää ja kannattaa odottaa, jos peilaa historiaan sitä, että miten kurssit yleensä käyttäytyy, että ennemminkin tuon 25% jälkeen ollaan sitten nousussa siitä vuosi eteenpäin. Aika usein kuulee karhuargumenttina nykyään sen, että koska tulokset todennäköisesti laskee tämän huonon taloustilanteen takia tänä vuonna, niin nyt sitten myös osakekursseja pitäisi laskea tänä vuonna. Mutta sä olet ilmeisesti tutkinut vähän asiaa ja asia ei ole ihan ainakaan näin. Joo, teen pikkasen tutkimusta poikkeuksellisesti kanssa itse, en käytä pelkästään muiden graafeja tällä kertaa. Eli tosiaan kaivoin kaikki vuodet vuodesta 1950 lähtien, kun osakekurssit tai osakekohtainen tulos on laskenut, ja katsoin, että mitä osakekurssit on tehnyt silloin. Eli tuossa tosiaankin sinisellä näkyy toi osakekohtaisen tuloksen kehitys, ja sitten oranssilla näkyy toi SP500 kehitys. Ja kuten nähdään, että vaikka tässä on ne kaikki vuodet, kun tulokset on laskenut, niin nähdään, että suurin osa noista vuosista on kuitenkin positiivisia, ja yleensä tosi positiivisiakin. Eli tuossa nähdään, että tuolla on 20% tuottoja, harva se vuosi tullut silloinkin, kun nuo osakekohtaiset tulokset on laskenut. Ja keskimäärin SP500 on noussut lähes 8% niinä vuosina, kun tulokset on laskenut, ja mediaanihavainto on 13,41%. Eli tästä voidaan tosiaankin todeta, että osakekurssit yleensä nousee silloin, kun tulokset laskee, mikä kuulostaa ehkä pikkasen niin kuin epäintuitiiviselta, mutta tämä on se, mitä data sanoo. Ja useinhan sanotaan kanssa, että ne osakekurssit laskee ennen kuin tulokset laskee, niin mä katsoin kanssa ne vuodet, jotka on edeltänyt tätä kurssilaskua, niin silloinkin se osakeindeksin tuotto on positiivinen pikkasen alempaa, eli noin 6% on keskimäärin silloin tuloslaskua edeltävänä vuonna. Ja tosiaankin, jos toi data ei ole tarpeeksi havainnollisen näköinen, niin tässä on vielä toisella tapaa ilmastuna, että tuossa tosiaankin näkyy, että kuinka paljon tulokset on laskenut minäkin vuonna ja miten SP500 on käyttäytynyt. Eli tosiaankin, kun näitä havaintokertoja on 27 kappaletta, niin silloin vaan 9 näistä päättyi SP500-indeksin laskuun, 18 näistä oli nousuvuosia. Ja tuloksien laskusta puheen ollen, niin ilmeisesti tulokset laskee jo tällä hetkellä. Kyllä, ja tosiaankin yleensä kun osakemarkkinoilla katsotaan ja verrataan aina siihen vuotta aiempaan ajankohtaan sitä tulosta, ja siten nähdään, että onko se tulos kasvanut vai laskenut, mutta jos tosiaan tarkastellaan ihan kvartaalikohtaisesti SP500-yhtiöiden tuloksia, niin toi huippukvartaali saavutettiin viime vuoden ensimmäisellä kvartaalilla. Ja sen jälkeen noi GAAP-tulokset on itse asiassa laskenut tuolla jo, eli joka kvartaali ollaan sen jälkeen saatu entistä alempi tulos. Eli nyt on tulossa 3. kvartaali, kun tulokset kvartaalista toiseen on laskussa. Jos katsotaan tästä eteenpäin, niin ainakin ennusteiden perusteella nämä kvartaalitason tulokset lähtee pikkuhiljaa elpymään tästä, kun mennään vuotta eteenpäin. Näihin tulosennusteisiin toki voi tulla niin kuin vielä selkeästi muutoksia, mutta tästä näkee tämän, että nyt ollaan oltu jo taantuvien
tuloksien maailmassa useamman kvartaalin ajan, ja tämä voi vielä muutamia kvartaaleita kestää, etenkin jos nuo tulosennusteet Q1 ja Q2 osalta laskee tässä niin kuin seuraavien kuukausien aikana, ja toteutuneet jää vielä tästä neloskvartaalista alle, niin ollaan aika normaalissa semmoisessa tulostaantumassa, että historiallisesti nuo tulostaantumat taitaa kestää jotain semmoista 4-6, ehkä 8 kvartaalia, eli siis 1-2 vuotta suurin piirtein, ja sitä kauttakin nytten ollaan kuitenkin oltu tässä jo lähes vuoden ajan niin kuin tässä tulostaantumassa, kun tarkastellaan näitä kvartaalista toiseen muuttuvia tuloksia. Et siinä mielessä tätäkin kautta osin se tulostaantuma on jo niin kuin meillä peruutuspeilissä, kun ollaan oltu tässä maailmassa jonkun aikaa, ja siten etenkin nyt, kun nähdään uutta dataa taas kuluttajaluottamuksesta, joka on lähtenyt paranemaan. Taas viime viikolla saatiin Jenkeistä uutta kuluttajaluottamusdataa, eilen saatiin Suomesta, niin ollaan niin kuin ihan selkeästi lähdetty nyt niin kuin pomppuun sieltä pohjalta ja elpymään päin, joka luultavasti taas niin kuin parantaa niin kuin taloudellista aktiviteettia, mitä pidemmälle tätä vuotta taas tästä mennään. Ja yksi karhuargumenttihan on myös nämä irtisanomiset. Niin kuin meillä viime jaksoon tulikin kommentti, että miten nämä irtisanomiset Jenkeissä, kun siellä on tämmöinen oikeastaan niin kuin irtisanomisaalto käytännössä tällä hetkellä käynnissä, että siellä 10 000 menettää työpaikkojaan, varsinkin näistä isoista teknojäteistä. Joo, tuolla on ollut tuommoisia isoja massa-irtisanomisia, etenkin tuolla teknologiapuolella, että siinä missä koronan jälkeen nämä yhtiöt koki hirveän boostin ja kaksin käsin koitti haalia työntekijöitä joka suunnasta, mitä sai käsiin, niin nyt siellä selkeästi vähennetään työntekijöitä, ja tämä on tietysti yksi asia, mitä on hyvä seurata nytten, kun tässä korkeampien korkojen maailmassa, ja tämä on oikeastaan osin se, mitä Fedi toivookin, että tapahtuu, että se kireys siellä työmarkkinoilla pikkasen alkaisi helpottamaan. Mutta se on aina niin kuin tärkeä kanssa, ei ottaa niitä yksittäisiä uutisia sieltä ja vetää niin kuin 1+1 johtopäätös niistä, että koska tämmöisiä ilmoituksia tapahtuu, niin työmarkkina on pakko olla tosi heikko. Että löytyy aina niin kuin se toinenkin puoli siihen storyin, ja tässä on viime viikolta toisenlaisia uutisia. Että ruokaketju Chipotle palkkaa 15 000 työntekijää, Boeing ilmoitti 10 000 työntekijän palkkaamisesta. Että sitä on pakko katsoa niin kuin nettona sitä lukua käytännössä, että miten niin kuin nämä yritykset palkkaa tai irtisanoo työntekijöitä. Ja se nähdään kanssa niin kuin hyvin tuosta työllisyysdatasta, kuukausittain saadaan se työllisyysraportti, mutta viikoittain saadaan aina torstaisin myös niin kuin tämä uusien työttömyyshakemusten määrä. Eli se on tosiaankin aika maltillinen ollut tässä niin kuin pitkän aikaa, ja jopa tässä niin kun ollaan saatu viime vuoden lopussa ja tämän vuoden alussa näitä isoja irtisanomisilmoituksia, niin tämä ei ole siltikään lähtenyt kasvuun. Eli siltikin niin kuin se netto siellä työmarkkinalla on pysynyt sen verran alhaisena, että joko nämä irtisanonnat on löytänyt saman tien uusia työpaikkoja, tai muuten vaan siellä edelleenkin taloudessa palkataan niin paljon, että nämä työttömyyshakemukset ei ole lähtenyt missään vaiheessa kasvuun. Ja itse asiassa viime viikon torstaina saatiin luku, joka oli alin 9 kuukautta. Et sekin taas kertoo siitä, että se, mitä uutisista on ehkä niin kuin nähnyt, tai mitkä on ehkä jäänyt niin kuin mieleen tuommoisena isoina otsikoina siitä, että nyt paljon irtisanotaan loppupeleissä, sekään ei vielä näy niin kuin tuolla työttömyysdatassa millään tavalla. No nyt kun päästiin kyssäreiden makuun, niin käydään vielä tätä katsojapalautetta läpi. Eli täällä oli Google kysely, että minkä takia me aina katsotaan jenkkidataa täällä Traders Clubin puolella. Joo, yleisesti ottaen voisi sanoa niin, että nämä nykypäivän pääomamarkkinat on niin vahvasti yhteydessä toisiinsa, että nämä indeksitkin kulkee lähes käsi kädessä. Että tosiaan, jos katsotaan vaikka tuosta finanssikirjasta lähtien, tässä on alla SP500 päällä Suomen OMXH GI-indeksi, eli nähdään, että nämä menee käytännössä niin kuin, ihan samaan suuntaan, että pieniä vivahdeeroja näissä, välillä toinen on vähän vahvempi, välillä toinen on heikompi, mutta suunta on käytännössä sama. Eli siinä mielessä, että jos seuraa sitä, tai osaa ennustaa sitä, että minne jenkkien osakemarkkinat menee, niin muut markkinat kyllä seuraa perässä, että yleensä sitä jenkkimarkkinaa etenkin seurataan näillä muilla globaaleilla markkinoilla. Että viimeinen vuosi on ollut ehkä vähän poikkeus sen takia, että ollaan oltu karhumarkkinassa ja ollut hyvin erilaisia drivereita. Ensin vaikka Euroopassa pelättiin sitä, että tulee se energiakriisi, meillä oli sota Euroopassa ja arvostuksetkin on ollut aika erilaisia sitten niin kuin Jenkeissä, kalliit arvostukset Euroopassa jo ennen tätä laskumarkkinaa, halvemmat arvostukset. Ja sitten toi indeksikehitys on ollut pikkasen erilainen tässä viimeisen vuoden aikana. Mutta etenkin kun mennään eteenpäin ja sitten kun mennään siihen seuraavaan nousumarkkinaan, niin uskon, että
korrelaatio on taas paljon vahvempi kuin mitä se on viimeisen vuoden aikana ollut. Viimeisenkin vuoden aikana voi sanoa, että ne on selkeästi korreloinut, mutta on ollut paljon enemmän tai poikkeuksellisen paljon niin kuin eroja siinä korrelaatiossa. Mutta yleisesti ottaen seuraamalla jenkkimarkkinaa ja ennustamalla sen kulkua, niin on aika hyvä kuva siitä, että minne muutkin markkinat menee. Ja toinen pointti on se, että mä itse seuraan tosiaan tarkasti tuota jenkkimarkkinaa ja pyrin niin kuin fokusoitumaan, erikoistumaan siihen markkinaan. Ja osakemarkkinat, kun on niin kilpailut, ja sitä kilpailuetua on hirveän vaikea saavuttaa, jos ei fokusoida johonkin yhteen tiettyyn asiaan. Että mä voisin jutella sellaisia ihan mielenkiintoisia juttuja Kiinasta, uraanista, öljystä, yksittäistä osakeista siellä sun täällä, mutta en voi väittää, että mulla olisi niin kuin mitään syvempää osaamista ja niin kuin, silloin ne ennustukset, mitä tekisi niin kuin viikkotasolla pikkasen perehtyä joka asiaan erikseen, niin ei välttämättä olisi lainkaan niin hyviä kuin jos se pääfokus on siinä yhdessä markkinassa ja periaatteessa niin kuin elää ja hengittää sitä yhtä markkinaa. Ja osin myös se, että minkä takia mä oon valikoinut jenkit siksi markkinaksi, mitä mä seuraan ja mitä kannattaa seurata, on tämä, mitä sanoin ensimmäisenä. Eli tosiaankin yleisesti ottaen riittää, kun seuraa jenkiä, niin tietää, minne muutkin markkinat menee. Tällä kertaa sovelletaan vähän vanhoja teknisen analyysin oppeja, mitä on aikaisemmissa jaksoissa opittu, ja tällä kertaa sä, Jukka, haluaisit näyttää Teslasta jotain. Joo, tosiaankin yksi tämmöinen niin kuin tapa tunnistaa pohjia, ja silloin tosiaankin, kun saadaan näitä tosi vahvoja liikkeitä, eli tässäkin tapauksessa puhutaan siitä, että osake on menettänyt yli puolet arvostaan niin kuin hyvin lyhyessä ajassa. Ja tässä ollaan nyt viikkograafeilla tarkastelemassa tilannetta, ja silloin kun meillä on tämmöinen tosi vahva niin kuin vesiputoustyyppinen lasku, joka ei tunnu niin kuin päättyvän millään, saadaan hirveästi punaisia kynttilöitä, niin kuinka haarukoida sitä pohjaa sieltä. Eli tosiaankin halutaan nähdä, että se hinta on laskenut super vahvasti pitkän aikaa. Meillä on taustalla tämmöisiä isoja punaisia kynttilöitä, ja siinä vaiheessa, kun näiden isojen punaisten laskukynttilöiden jälkeen ei saadakaan enää seuraavia isoja punaisia laskukynttilöitä, niin meitä alkaa kiinnostamaan, että mitä siellä markkinalla oikein tapahtuu. Eli ensin saadaan tämmöinen aika pieni vihreä kynttilä, jonne jää tämä häntä tänne alapuolelle, eli tämä perinteinen ostopaineista kynttilä. Ja mikä tärkeintä on se, että kun tämä liike jatkuu alaspäin, niin tämä volyymi lähtee selkeäseen kasvuun vielä. Eli isolla volyymilla lasketaan eka nämä pari punaista kynttilää alaspäin, mutta sen jälkeen itse asiassa hinta ei enää laskekaan lainkaan seuraavan viikon aikana ja volyymi pysyy kuitenkin näin korkeana. Eli tässä me voidaan jo niin päätellä se, että näiltä tasoilta löytyy selkeästi ostajia, koska tämä vahva liike ei jatku enää alaspäin näinkään vahvalla volyymilla, vaan ostajat on niin kuin ottamassa kontrollia tästä. Ja joskus se löytyy se pohja saman tien, kun tämmöinen kynttilä tulee, että ei jatketa enää lainkaan alaspäin, mutta meillähän on käytännössä sääntö, että milloin se ostopaikka tuossa kynttilässä on, kun saadaan ostopaikasta kertova kynttilä, niin silloin kun rikotaan sen kynttilän huippu, niin on käytännössä ostosignaali. Ja tässä tapauksessakaan sitä ostosignaali ei tule vielä tuon viikon jälkeen, vaan se tulee vasta sitten myöhemmin. Eli seuraavallakin viikolla saadaan aika samantyyppinen kynttilä, tämmöinen ostopaineesta kertova kynttilä. Tällä kertaa se close on pikkasen alempana, mutta tässä tapauksessa, kun meillä on kaksi tämmöistä peräkkäistä samannäköistä ostopaineesta kertovaa kynttilää, niin sekin on jo aika positiivinen signaali. Ja edelleenkin tämä volyymi on ihan supervahvaa täällä markkinalla. Eli käytännössä voidaan vetää taas tuohon niin kuin punaisen kynttilän huipun päälle se viiva, mikä on käytännössä se ostopaikka, eli kun ylitetään se punainen kynttilä, niin lähdetään ostamaan. Ja kaikki, jotka on seurannut markkinoilla, niin varmaan tietää, mitä Tesla on tehnyt sen jälkeen. Eli tosiaankin nousu on ollut ihan supervahvaa ja Tesla nousi tuommoisen 75% tuolta pohjista ihan muutaman viikon aikana. Mutta tuossa on niin kuin hyvä esimerkki siitä, että minkälainen on tämmöinen niin kuin supervahvan laskun jälkeen tapahtuva pohja ja kuinka se voi tunnistaa, jos tämmöinen tilanne syntyy. Eli tosiaankin vahvaa volyymia, hinta ei enää laskekaan hetkeen ja volyymi pysyy kuitenkin niin kuin tosi vahvana, saadaan näitä ostopaineista kertovia kynttilöitä, niin usein nämä on niitä parhaita pisteitä ostaa. Et silloin kun ollaan laskettu vaikka $300 200 tai 160, niin voi tuntua hyvältä paikalta ostaa, mutta ennemmin me halutaan nähdä vielä se, että se hintaliike tosiaan oikeasti pysähtyy ja se volyymi on kasvanut ja saadaan näitä ostopaineista kertovia häntiä useampia kappaleita, niin tämä on niin kuin se, missä se todennäköisyydet on parhaimmillaan.
Sitten jos hypätään nykyhetkeen, niin tuossa takavuosina oli näitä kasvuosakkeita, mitkä oli kovassa huudossa, ja ne silloin oikeastaan 2021 alkuvuodesta teki ne huiput, ja sen jälkeen ollaan oltu ihan hirveässä laskukiidossa, mutta nyt niissä aika monessa on alkanut muodostunut aika potentiaalista pohjaa. Joo, tosiaankin tässä on yksi esimerkki vaan, Alibaba. Tämäkin osake on käytännössä ollut pari vuotta laskussa, että tämä teki huipun itse asiassa jo 2020 loppuvuodesta ja laski oikeastaan tasan 2 vuotta. Ja pikkuhiljaa tässä alkaa niin kuin näkymään teknisesti tosi kannustavia merkkejä siitä, että se pohja voisi olla takana ja tämä on kääntymässä niin kuin potentiaalisen nousutrendiin pikkuhiljaa ainakin. Eli tosiaankin niin kuin näkyy, niin Tämä on aika kovasti treidannut tämän 200 liukuvan keskiarvon alapuolella. Lasku on ollut niin vahvaa, tultu alas varmaan 70% tuolta huipuista. Mutta nyt pikkuhiljaa vaikuttaa siltä, että tämä kuva on kääntymässä paljon positiivisemmaksi ja ollaan palattu ensimmäistä kertaa hinnan kautta tänne 200 liukuvan päälle ja liukuvat keskiarvot on kääntymässä kanssa nousuun. Ja ei mene montaakaan päivää, niin toi 200 liukuva keskiarvo alkaa kääntymään tuosta ylöspäin. Eli tämmöisiä kurssigraafeja alkaa löytymään nyt niin kuin huomattavankin paljon tuolta kasvuosakeyhtiöistä. Ja nimenomaan kannattaa kiinnittää huomiota näihin vahvimpiin kurssigraafeihin. Eli ne, jotka on lähtenyt vahvimmin nousemaan, niin on niitä suhteellisesti vahvempia osakkeita. Et nyt ei kannata lähteä poimimaan niitä, jotka on edelleenkin sen lähellä pohjaa olettaen, että nyt koska ne on kasvuosakkeita, nekin pomppaa kohta. Ei. Et ennemminkin ne, jotka on niin kuin näyttänyt sen vahvuuden, niin sekin jo kertoo siitä, että siellä on myös niin kuin fundamenttipuolen vahvuutta niissä yhtiöissä, ja ne on potentiaalisemmin niitä seuraavan noususyklin voittajia kanssa. Eli niitä on poimittu sinne salkkuihin, ja sen takia ne on noussut niin vahvasti jo, koska ne on niin kuin parempia yhtiöitä kuin ne, jotka edelleenkin laahaa siellä lähellä pohjiin. Et tässä on vaikka yksi esimerkki vaan siitä, että miltä kurssigraafi näyttää niin kuin semmoisilla yhtiöillä, jotka on potentiaalisesti niitä heikompia yhtiöitä. En sano, että tämä yhtiö on, mutta että kurssigraafi, jos se näyttää tältä, niin se ei ole lainkaan niin vahvan näköinen kuin toi Alibaba. Ja sitten se todennäköisyys tämän yhtiön kurssin nousulle on pienempi kuin vaikka Alibaballa. Tai katsotaan toinen vahva esimerkki täältä, vaikka toi Mercado Libre, joka taas näyttää myös niin kuin huomattavasti paljon vahvemmalta ja on rikkonut selvästi tänne 200 liukuvan keskiarvon yläpuolelle, ja sitten tämä tekninen kuva niin kuin muuttuu tässä tosi nopeasti hyvinkin positiivisemman näköiseksi ja niin kuin hyvinkin potentiaaliseksi nousutrendiksi. Ja tässä ei myöskään kannata pelästyä sitä ihan liikaa, että okei, tämä kurssi on noussut nyt niin paljon lyhyessä ajassa, että en mä voi enää ostaa tämmöisen kurssin nousun jälkeen. Tässä on tultu 10% ylöspäin, mutta tämä on ennemminkin niin kuin treidaajalle, swing-treidaajalle positiivinen asia siinä mielessä, että tämä yhtiö on näyttänyt sitä suhteellista vahvuutta, niin se on todennäköisempää, että nämä suhteellisesti vahvat yhtiöt on myös tässä niin kuin lähitulevaisuudessa suhteellisesti vahvempia kuin markkina kokonaisuutena, kun löytää jonkun niin kuin hyvän pullback-paikan täältä. Ja ehkä ideaalitilanne on se, että tässä niin kuin pari viikkoa mentäisiin jossain määrin sivuttaan, ja siinä vaiheessa ne liukuvat keskiarvot alkaisi myös saavuttamaan tätä hintaa, ja silloin meillä löytyisi niin kuin järkeviä stoppipaikkoja kanssa nyt tietysti näin niin kuin nopea nousu, jos on vaikea tällä hetkellä sitä stoppia asettaa, mutta niin kuin muutaman viikon päästä on jo selkeästi niin kuin paremman näköinen, ja jos se jatkaa vahvana tämä yhtiö, niin siinä vaiheessa voi miettiä niin kuin longipaikkoja näistä. Että tämmöisiä niin kuin mielenkiintoisia graafeja alkaa putkahtelemaan täältä esiin. Ja oikeastaan voisin näyttää yhden esimerkin niin kuin viime vuodelta, mikä mua itseä harmitti, että en lähtenyt siihen messiin. Eli silloin tämmöinen aurinkokennoyhtiö, kun tämä lähti liikenteeseen, seurasin tätä yhtiöä, mutta oli oikeastaan niin kuin vähän toi sama, että en viitsi ostaa, koska se nousi niin nopeasti niin paljon, että tässä nähtiin tämmöinen 30% liike tosi lyhyessä ajassa, ja se vähän niin kuin karkas multa, mutta käytännössä mitä siinä tapahtuu on just se, että tämä niin kuin hyppäsi ikään kuin siihen uuteen nousutrendiin ja tuonne 200 liukuvan keskiarvon yläpuolelle, ja sen jälkeen se ei käytännössä enää niin kuin hirveästi katsellut taaksepäin, että tuommoiset pienet korjausliikkeet tai konsolidaatiot, eli meillä näkyy tuossa selkeästi tuommoinen bull flag, mikä on muodostunut kanssa tuohon, ja sitten breikataan ylöspäin, niin se on ostopaikka. Ja käytännössä tämä on jatkanut vaan ylöspäin koko ajan sen jälkeen, ja tässä olisi niin kuin ollut tosi hyvä treidi, kun tähänkin olisi niin kuin sopivaan aikaan hypännyt messi. Että tämä vähän niin kuin harmittaa, mutta tossakin niin kuin hyvä esimerkki siitä, että niin kuin
se noussut liikaa, kun se on noussut 30%, jopa 40%, niin ei kannata liikaa pelästyä sitä, vaan niin kuin sopivalla stopilla, sopivassa kohtaa lähtee etsimään sitä niin kuin longipaikkaa kuitenkin näistä yhtiöistä, jotka on suhteellisesti vahvempia tuolla markkinalla. Ja sitten vielä salkut. Ja niin kuin aikaisemmin jaksossa katsottiinkin, niin aika paljon arvaamattomia katalyyttejä markkinoilla tällä hetkellä. Ja sullakaan ei ole salkussa, onko varmaan eka kerta, kun ei ole viikkoa tapahtunut yhtään mitään? No en tiedä, onko eka kerta, ei varmaankaan, koska välillä ei kannata vaan tehdä mitään. Ja etenkin silloin, kun on semmoinen tilanne, että on tuommoisia uutiskatalyyttejä, jotka voi heiluttaa markkinaa sinne sun tänne hyvinkin vahvasti, ja sulla ei ole mitään niin kuin käytännössä kilpailuetua siinä, että sä tietäisit, minne se on menossa. Et jos on arvapeliä, niin parempi olla tekemättä silloin treidajana mitään, koska treidaajan salkusta ei tarvitse löytyä koko ajan mitään, että se on niin kuin positio on kanssa se, että sulla ei ole positio. Ja mennään flättinä nyt ainakin tuohon Fediin ja katsellaan sen jälkeen, että mitä markkina tekee ja minkälaisia paikkoja sieltä löytyy. Et hyvinkin mielenkiintoisessa paikassa ollaan niin kuin indekseissä tällä hetkellä, että jos nyt niin kuin Fedin ja noiden tulosten jälkeen edelleenkin ollaan 200 liukuvan keskiarvon päällä, niin sitä alkaa niin kuin näyttää hyvinkin lupaavalta. Jos se romahdetaan nopeasti sinne alle, alkaa kasvaa vaara sille fake-outille, jolloin on valmis myös kääntyä shortiksi, jos niin kuin tilanne niin kuin alkaa näyttämään siltä. Mutta sullakaan ei ole tapahtuu nyt niin kuin viikon aikana mitään. Ei ole. Vihdoin taas ollaan indeksi päällä. Viimeksi taidettiin just valahtaa tuollain pikkusesti tuohon alapuolelle, mutta nyt on kaikki taas hyvin salkussa, eli ollaan tällainen reteesti 50% korkeammalla kuin mitä indeksi on, ja ei ole mitään sen kummempaa tehty salkussa, mutta niin kuin sanoit just äsken, niin tämä viikko aika paljon määrittää sitä, että mitä itsekin teen salkussa. Jos indeksit reagoi positiivisesti, eli käy vaikka vähän kokeilemaan sitä, tai kokeilee liukuvia keskiarvoja siinä alapuolella ja katsoo, että jos ne toimii tukena, niin silloin on valmis ottaa longiin, mutta jos siitä nyt rysähdetäänkin sitten oikein voimalla läpi, niin sitten totta kai taas pientä shorttia salkkuun ja suojaamaan näitä muita omistuksia, mitä siellä valmiiksi on jo. Jes, pirun mielenkiintoinen viikko ja mielenkiintoista nähdä viikon päästä, kun päästään analysoimaan, että mitä on tapahtunut. Just näin. Ei muuta kuin samat vanhat tutut jutut taas, eli pistä peukkua, pistä kanavaa tilaukseen, muistakaa kommentoida jotakin osakkeita, mitä te haluaisitte, että katsotaan täällä teidän puolella. Tehän tähän nyt sitten keksis. Alkaa ideat loppuun, että on ollut jo niin monta jaksoa, että ei ole enää helppoa hommaa tää. En mä keksi mitään kunnon lopetusta tähän. Ensi viikko, morjens. Hyviä treidejä.